Hei taas vaan kaikille. Nyt meillä olisi tässä edessä tämä moottorin kasaus, eli Soliferin Tomos-moottorin kasaus. Sitten lähti muuten kuulla liikkeelle. Joo. Eli tämä kasataan uusilla osilla ja kaiken pitäisi olla nyt sitten priimaa tämän jälkeen ja tämän kestää ikuisesti. Katsotaan, onko näin. Tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Saat silloin ilmoitukset näistä uusista. Me aletaan olla kohta tavallaan loppusuoralla. Siinä mielessä tämän kaa, että kun saadaan kaikki osat maalauksesta, niin me kasataan tämä koko mopo. Se tilaaminen ei maksa mitään, mutta auttaa kanavaa eteenpäin. Tässä meillä on nyt näitä maalattuja osia, ja nämä on maalattu emalle maalilla, ja näitä on uunitettu tarpeen määrän, jolloin siitä pinnasta tulee kova, kestävä, ja se kestää sitten kemikaaleja ja kaikkea. Yksityiskohtiinhan tästä puuttuu vielä tarroja ja sen tyyppistä, mutta ne on sitten ihan viimeinen juttu, mitä laitetaan. Me aloitetaan vaihteistosta, tai todennäköisesti itse asiassa me aloitetaan siitä, että me lyödään tänne uudet stefat ja laakerit. Sen jälkeen me pakataan tuo vaihteisto, ja siinä vaihteistossa me lisätään se vitosvaihde. Sitten me pakataan tämä koko osaläjä takaisin yhteen nippuun. Ja kokeilemaan me nyt ei päästä vielä vähän aikaa, mutta yritetään sitten keväällä pyöräyttää se käyntiin, kun säät sallii. Katsotaan tuosta vähän näitä osia, mitä tähän nyt liittyy. Nythän tää on priimaa, mutta ennen kuin jatketaan tästä kasaamiseen, niin käydään katsoa vähän ajassa taaksepäin ja katsotaan, mitä me korjattiin tästä halkeama. Näistä puhdistetuista moottorin osista tuli vastaan se, että täällä oli halkeama. Ja nythän kyse on alumiinista. Eli tuolla on aika komea halkeama, joka tietenkin on läpi tonne. Tää on ihan snadisti vääntynyt tonne päin. Mä en tiedä, käykö tää siinä, jos ketju lähtee irti tai jotain, niin pääseekö se lyömään tähän sit, ja se murtaa täältä tämän kopan. Nyt me käytetään tosiaan semmoista vähän erilaista tekniikkaa. Normaalisti, jos sulla on käytössä tigi, niin käytä sitä tigiä. Se tekee rakenteellisesti vahvempaa. Mutta näin kumpikaan tässä ei ole nyt mitenkään rakenteellisesti vahvuudeltaan tärkeitä osia. Me käytetään tämmöistä tuotetta, minkä jokainen voi kotonaan ihan tehdä yksinkertaisilla työkaluilla ilman mitään tigiä ja sen osaamista, niin tämmöinen tuote kuin Teknoveld. Teknoveld on tämmöinen niin kuin alumiinihitsauksen ja juottamisen yhdistelmä. Se on yllättävän kestävä. Täällä pystyy oikeasti valmistamaan jopa alumiiniputkia, siis tommosia imuputkia hitsaamaan toisiinsa. Mä oon itse käyttänyt tätä sellaisiin tarkoituksiin, kun esimerkiksi pitää jotain kannakkeita tehdä alumiinista ja niitä täytyy niin sanotusti hitsata yhteen, niin ei ole yksikään osa tippunut. Eli tää on todella vahva. Saat vääntää kyllä sitä alumiinia huolella ja se meinaa murtua muusta kohdista kuin siitä hitsauskohdasta. Eli vaikka joku on varmasti skeptinen tämän suhteen, niin voin kertoa, että toimii. Täällä on erilaisia tikkuja. Ja täällä on yksi poikkeava tikku. Ja siinä on lukenut joskus RST, nyt siinä ei enää lue RST. Mutta RST on aika merkittävässä roolissa tässä. Tää on niin sanottu raaputustikku. Se ei ole juotostikku. Ja sitten täällä on erilaisia. Tässä aloituskappauksessa tässä on ollut alun perin enemmän, mutta mä oon näitä käyttänyt jo aika monta. Niin erinäköisiä alumiinijuotostikkuja. Ja me oikeastaan vaan otetaan siitä yksi tähän käyttöön, mitä mä olisin ehkä jopa käyttänyt. Tuossa on ainakin yksi käytetty, niin otetaan nyt sellainen ihan mukavuuden vuoksi. Mitä tarvit? Sä tarvit siihen RST-harjan. Ja tää pitää nimenomaan olla RST, ei teräsharja. Sillä poistetaan tavallaan se kaikki alumiinin
lika ja oksidointi siitä pinnasta, jotta siitä liitoksesta tulee vahva. Sitten sä tarvitset tämmöisen minkä tahansa kaasutohottimen. Näähän pystyy vetämään varmaan johonkin 1000 asteeseen, mutta tässä riittää 380 astetta. Ja pääperiaate tässä on se, että tietenkin tämä pitää nyt puhdistaa. Mä teen tähän tavallaan tommosen V-loven tohon, jotta se tavallaan tarttuu hyvin ja siellä on paljon pintaa. Sitten mä painan tämän kiinni sen jälkeen tähän, kuten näkyy, niin tää liikkuu vähän. Niin painan tämän kiinni tähän kappaleeseen. Sitten mä lämmitän tämän kappaleen ja sitten mä rupean juottaa. Ja siinä on oleellista se, että jotta siitä tulee kestävä, niin sitä ei sulateta sitä alumiinia siihen pintaan, niin kuin periaatteessa juotoksessa tehdään, vaan tämä alumiini pitää saada 380 asteeseen. Ja kun sä näytät sitä tikkuu siihen, niin se sulaa itsekseen siihen pintaan nätisti. Ja mikä tämän RST-tikun funktio on sitten, niin tällä raaputetaan se pinta lopuksi. Sillä on yllättävä vaikutus. Mä en tarkkaan tiedä sen merkitystä, mutta se luo tavallaan siihen sitten sen kiinnityspisteen. Joku voi kertoa tarkemmin, joka tietää ton, mutta että mikä sen tarkka funktio on, mutta sen merkitys on oleellinen. No, tästähän tuli nyt tosi hyvä. Eli siinähän nyt ei näy enää mitään. Jos katsoo tarkkaan, niin se on vähän semmoinen kiiltävämpi kohta, niin siinä se on se hitsaus, mutta muuten se, se on niin kuin siinä. Ja tonne mä jouduin pikkasen lisätäyttää vielä. Sen mä tein snadisti eri lailla, jotta tämä vanha juotos ei lähde sulamaan. Niin täyttöhitsauksessani tai täyttöjuotoksessani siinä voisit vähän laittaa vähän niin sanotusti liian aikaisin sen tikun sinne, ennen kuin se kappale on varsinaisesti siinä lämpötilassa, niin silloin välttää sen, että sä saat siihen tavallaan lisää täytettä. Ja sitten tietenkin tuossa on etuna aina se, että jos sä saat sen kappaleen niin, että se on vaaterissa, että tossakin mulla pikkasen lähti tänne päin valuu se aine, siinä rosteripuikolla saa sitä hyvin ohjattua ja tavallaan raaputettua siihen oikeaan kohtaan. Mutta mulla tuli nyt vaan enemmän hiomista. Vähän meni enemmän tikkuja ja vähän enemmän hiomista, mutta muuten se on nyt siinä. Ja tämän pitäisi olla kyllä todella kestävä. Ainakin nuo kappaleet, mitä mä oon tehnyt aiemmin, niin ne on todella kestäviä. Eli jos teillä on tämmöistä jotain kotona alumiinin täyttämistä tai kappaleiden liittämistä, niin Teknoveldi ja Futuresin kaupasta löytyy. Eli meillä on tässä nämä maalatut lohkon osat. Tuossa on lohko-osat, toinen on toinen pääty ja tuossa on ketjusuoja. Tänne me aletaan laittaa näitä stefoja ja laakereita. Holkithan oli ainoa, mitä mä en vaihtanut. Täällä on tämmöisiä holkkeja, nekin olisi voinut vaihtaa, nämä oli erittäin hyvässä kunnossa. En nähnyt mitään syytä vaihtaa. Tässä on nyt nämä perusrattaat, mitä tähän kuuluu. Ne tulee tuohon siirtäjään ja sitten tämä vaatii vähän puristusta, eli täältä poistetaan tuo holkki, joka oli tommonen ihmeellisen väliä. Mä en oikein edelleenkään snaijaa tätä systeemiä, että miksi tää on tämmönen väliä ja miksi tää on tommonen hakkautunut toi holkki. Ei voi tajua kaikkea, mutta sillä ei ole merkitystä, koska se häviää siitä. Sitten meillä on täällä erinäköisiä osia, josta ei nyt ole tässä kohtaa mitään käsitystä. Täällä meillä on nyt vitosvaihteen rattaat. Nämä rattaat, tää tulee tänne viimeisenä. Täytyy katsoa vielä suunta. Näissä on oleellista se, että nämä suunnat menee oikein, mutta yritetään katsoa tossa, että ne meni oikein, ettei tule mitään juttuja. Mä puran vielä uudestaan. Ja tämä ratas on nyt se, joka tulee tänne. Se on ihan selvää, että tämä tulee näin päin.
näin päin tonne. Eli toi tavallaan tyhjä tila tulee tonne, jolloin ne rattaat on peräkkäin. Täällä on nää simmilevyjä, meidän täytyy simmata tää vaihteisto. Tässä on ne simmit, mitä siellä oli tällä hetkellä siellä vaihteiston päässä. Katsotaan kohta se simmaus. No, tässähän on meidän sylinteri. Tämähän on kans maalattu. Mähän ostin siis uuden tän, tai ei ollut uusi, vaan käytetty. Ja mä putsasin ton, tosta puhallettiin hienosti pois vaan ne karstat, mitä siinä oli. Ja tähän puhallettiin muutenkin ja sitten tää maalattiin ja sama uunitettiin. Tälle on tehty sama juttu, mutta mustalla maalilla. Sama juttu. Tiivistepintoja ei tietenkään ole maalattu. Eli se tulee sitten. Sitten meillä oli tää kampiakseli täällä. Tästähän nyt oli jo todettava, että tää oli hyvässä kunnossa. Tässä ei ole välys on ihan olematon, niin kuin pystyvälys. Eli tää oli ihan priimaa. Tästä vaihdetaan laakerit. Täällä on näköjään vielä vanha mäntä. Se sinänsä menee in the bin. Täällä on myös vanhat laakerit ja vanhat stefat. Ne menee kans in the bin. Tässä meillä on nyt nämä uudet osat sitten. Eli täällä on nämä kiinteet. Ei semmoset täällä 17 laakerit, mitkä tuolla on tällä hetkellä. Vaan semmoset kiinteet, ei simmattavat laakerit. Vähän arvokkaammat, mutta erittäin hyvät. Tässä meillä on tuo moottorilaakerointi. Tuossa on uudet stefat, uusi mäntä ja sitten siinä on se holkki kanssa. Täällä meillä on uudet lohkon pultit. Nämä oli vähän silleen, että olisiko tarvinnut noin mutskut, mä tarttin uudet. Täällähän on ihan kohtuukuntoiset nämä, että se on nyt vähän niin ja näin, vaihdaks mä niitä. Tuossa on työkalu, millä mä pidän männän paikallaan ja tuolla on pulttisarjat. Ja tuossa on uudet noin kytkimen lukkoprikat. Tai onko se vauhtipyörä tarkalleen ottaen. Tuolla meillä on sitten vielä valmiiksi vaihdeöljy. Tuota on suositeltu käytettäväksi tässä vaihdelaatikossa. Eli lähdetään tästä sitten kasastani yksitellen näitä kasaamaan. Niin. Tässä mä en ole vielä uusinut mitään tässä magneetossa. Mä jätän katkojen kärjen kyllä varmuudeksi uusin. Ja mä uusin ton kondensaattorin myöskin. Ne ei montaa euroa maksa. Sehän tulee sitten vasta tämän moottorin kasauksen jälkeen, kun se on muuten kasassa. Joo, näillä osilla siis olisi tarkoitus lähteä kasaamaan. Katsotaan mitä tulee. Kommentoikaa videolla, jos joku menee päin perse. Sekin on mahdollista, koska mä en ole tällaista moottoria koskaan kasannut. Laakereiden ja stefojen asennukseen tarvitaan lämpöä. Ja sitä varten mä kävin ostamassa tämmöisen uuden huippulaadukkaan Danforsin 14,90 € halvin, mikä kaupasta löytyy oleva kuumelmapuhallin. Mulla on näitä ollut ennenkin. Ei ehkä just tämän merkkistä, mutta ne on aika lyhytikäisiä ollut ne. On kärähtänyt. Ne on, sanoisin, että nämä on aika hengenvaarallisia tuotteita. Älkää käyttäkö näitä, jos teette niin kuin ihan paljonkin asioita. Näitä kuumentaa riittävästi, niin nämä sulattaa koko tämän rungon ja yleensä se pamahtaa ja jotain sähköiskuu jossain kohti. Että siinä ei ole muuten maksettu Danforsen mainos, vaikka mainos olikin erittäin hyvä. Mutta joo, se miksi mä käytän tätä, niin se on noiden laakereiden takia. Eli kun nämä on maalattu nämä osat, niin mä en näihin viitti hirveästi mitään tohotinta enää lämmittääkseen laittaa, niin mä lämmitän tuolla kuumailmapuhaltimella sen laakeripesän ja mä vien nämä laakerit, kun mä vaan testaan ensiksi, mikä kuuluu mihinkin, niin pihalle ja siellähän on pakkasta, jolloin tää kylmenee, tää lämpee, niin sen jälkeen mun ei tarvinneet hakkaa, vaan nämä menee ihan tiputtamalla paikoille. Pieni pohdinta laakereista, että miten nämä nyt sitten oli. Mä olin onneksi merkannut noin about sinne päin, että mitkä laakerit oli mitkä. Hankaluudesta tässä tekee, että nämä kolme on fyysisesti samankokoisia. Nämä kaksi on ihan selviä.
koska nämä on eri kokoisia täysin ulkomitoiltaan. Nämä menis niinku ristiin. Eli tässä on vähän isompi keskireikä. Ja tää tulee tähän, tää isompi keskireikäinen. Mä tiedän sen siitä, että tämä laakeri on ollut siinä aiemmin ja tää on samalla isommalla keskireijällä. Suunnalla ei ole tässä väliä, koska tässä ei ole tiivistettä kummallakaan puolella. Sitten nämä 2 laakeria. Nämä on periaatteessa about saman mittaiset. Toinen ihan snadisti korkeampi, eli tämä ero on kyllä täysin olematon. Joo, tämä on ihan puolisen milliä. Mulla ei ole nyt mikrometriä, mutta korkeampi. Mutta oleellista on se, että tässä on tämä tiiviste toisella puolella. Tämä ura ei ole mitenkään merkityksellinen. Tuossa alkuperäisessä ei itse asiassa ollut tuota uraa, kun se oli eri valmistaja. Mutta se mikä on oleellista, niin tiiviste tulee tonne kytkinkoppan puolelle. Koska tämähän on laakeri, joka tulee tämän päälle. Eli tonne tulee kampiakselin pää tietenkin tuolta läpi. Niin siellä pitää olla tiiviste, jotta se ei vuoda sieltä laakerista läpi, vaikka tonne tulee sitten se suoja vielä, mutta sehän nyt ei ole yhtään tiivis. Sitten lämmitetään noi pesät. Aloitetaan vaikka tosta. Tän pitäisi mennä ihan tänne hulahtamalla. Tää on ollut ulkona tää laakeri. Ja noin, sinnehän se hulahtaa kivasti. Kertalaakista pohjaa. Sitten vähän varmistetaan vaan oikein kokoisella hylsyllä, että se on pohjassa. Kyllä se oli. Nämä napsahti ihan ilman mitään naputtelua. Tätä on nyt varmuudeksi vähän. Sen tunsi jo heti, että se tipahti pohjaan. Näin helppoa toi jo. Sitten me lähdetään seuraavaksi prässäämään, koska me asennetaan tähän vitosvaihde. Sieltä se lähti. Ja sitten me otetaan tämä omituinen holkki pois. Ja tämä laitetaan tämän tilalle. Ja nyt meidän pitäisi sitten prässää tämä ensimmäisenä tonne sisään, jotta mä saan ton lähdölle niin sanotusti. Sitten me laitetaan takaisin tämä toinen pyörä sinne. Noin. No on siellä. Sitten siihen tuli toi prikka vielä. Vai onks tää simmilevy nyt tonne väliin? Se on siinä. Nyt ne on niinku tiivis paketti. Ei hölsky. Sitten tästä vaihdesiirtäjästä. Eli tämä rakennehan on sellainen, että nämä jouset toimii palautinjousena kumpaankin suuntaan. Ja kun sä tästä vedät, tai siis vaihdepolihan sitä tietenkin vetää, niin se vaihtaa vaihdetta tuolla. Tästähän puuttuu nyt nuo rattaat. Se mikä mulle oli tavallaan yllätys tässä, että kuten näkyy, niin tossa on aina rattaan paikka. Tässähän on vapaa jokaisen vaihteen välissä. Mitä tässä on kuluvia osia? Sinänsä nämä jouset ei ole kuluvia, kai nekin joku saa poikki. Mutta se mitä tässä on kuluvia osia, niin tämä kiila, miksi tätä kutsutaankaan,
Tämäkin on snadisti pyöristynyt esimerkiksi tuolta nurkasta. Saattaa olla, että mä vaihdan tämän vielä, koska se on aika helppo. Tämä ei maksa paljon tämä uusi kiila. Ja tässä tuolla on semmoinen tappi, joka lyödään tuolta, sokka, joka lyödään tuolta läpi. Tää lähtee vekeen, laitetaan uusi ja lyödään sokka takaisin. Hyvin yksinkertainen. Se on tässä yksi kuluva osa. Täällähän on sisällä se kuulamekanismi ja senkaan moni on pähkäily. Se kuula kulkee tuolla välissä molemmin puolin. Se on itse asiassa tämän rattaan sisällä, pitää nämä paikallaan ja lukkiutuu aina tonne väliin. Sen saa paikalleen tuolla 4-5 vaihteen välissä, jos joku miettii, että miten se laitetaan takaisin paikalleen, koska mullakin tipahti nämä kerran tästä jo ne kuulat. Varsinkin kun sä laitat tonne 5 sen vedät, niin tonne ilmestyy tyhjä, jolloin se kuula mahtuu tulee tuolta välistä. Tässä tilanteessa ei se tietenkään ajossa pääse enää sieltä tulemaan. Jos mä haluaisin tämän purkaa, tai mun pitäisi laittaa ne kuulat paikalle, koska kuula, kun se tipahtaa, niin se saattaa tipahtaa tuonne pohjaan. Se tuntuu, että tämä toimisi oikein, mutta sä et saa sitä ykköselle, koska se kuula on tuolla pohjassa ottamassa vastaan. Eli siitä tietää, että tämänhän pitää lukittua tavallaan tähän molemmin päin. Yhtä kuulaa sä et välttämättä huomaa, mutta sä huomaat sen siinä, että tämä ei liiku mukana tämä levy, mikä täällä on alla. Mutta ei se ole vaikea laittaa paikalleen ne kuulat. Laittaa tuonne 4-5 välissä olevan vapaalle tämän ja sitten vaan ujuttaa ne kuulat paikalle ja vetää sen sinne 5 päin vähäsen. Ne menee kivasti paikoille. Joo, sitten me aletaan lyömään tähän rattaita. Ja mä varmistan tässä, että nuo rattaat menee oikein päin. Nämä pitäisi olla edelleen oikein päin, mutta mähän en voi tietää 100% onko tässä ollut alun perinkään ne oikein päin. Niin mä laitan ne nyt niin päin kuin ne oli. Ja mä varmistan sen sillä, että tämä pitää osua koko ajan tonne, tästä on öljytikulla. Tän kiilan pitää osua koko ajan tonne puoliväliin korkeussuunnassa. Tonne, jos sä laitat sen väärinpäin. Niin kuin mä laitan nyt, niin nyt se meni liian alas toi kiila, se meni tonne pohjalle. Ja se aiheuttaa sen, ettei ne rattaat sitten, tai siis vaihteet ei sitten kytkeydy oikein. Niin tälleen sen pystyy tsekkaamaan, nostaa aina vaan seuraavalle vaihteelle ja katsoo. Siinä on 2. Katsoo, että ne menee oikein. 5 vaihde tulee näin päin, eli tasainen puoli poispäin 4. Näin päin se asettuisi liian ylös. Eli tähän jää isompi väli. Se näkee itse asiassa jo tostakin. Se on symmetrinen näin päin. Eli tasainen puoli poispäin 4. Joo. Alun perin tässä oli tämmönen holkki. Ja tää holkki korvasi tämän 5 rattaan. Ja se esti tavallaan sen, ettei se edes kytkeydy sinne 5 vaihteelle. Koska tämä stoppasi ton 4 vaihteelle jo ton kiilan. Nyt se jää pois. Siihen tulee 5 ratas. Ja nyt täällä estää tää pääty sen, ettei se niin kuin 5 ylöspäin kytkeydy. Eli tässä sen näkee, että tämähän on 5-vaihteiseksi suunniteltu, että tuolla holkilla on vaan downgradeattu. Sitten tuohon tulee iso prikka, joka on se viimeinen. Ja sitten täällä on 3 simmilevyä vielä. Mä laitan nämä nyt paikoille, nämä on ne alkuperäiset, mutta nyt tää on todennäköisesti muuttunut siitä alkuperäisestä. Ja tämähän simmataan paikallaan, katsotaan se välys sopivaksi, mutta mä lähden nyt noilla 3, mikä siinä oli, ja katsotaan kuinka paljon se heittää ja mä korjaan sen. Mutta me palataan tuohon holkin vaihtoon vielä. Jaahas. Sieltähän ilmeisesti tulikin tilaamatta jo tavarat.
Eli sieltä tuli Finmopon toimitus. Mitään ei ollut kyllä tilattu. Tää on pelottavaa tää nykyaika. Katsotaan mitä meillä on. Ainakin siellä oltiin jossain sitä mieltä, että vanteet on rumat. Uudet kehät. Mitäs täällä on? Pinnat. Uudet pinnat. Jarrukengät, ne tarvitaan. Mitäs täällä muuta? Jaha. Kondensaattori. En mä vielä mun mielestä videolla kerennyt edes mainita, että semmonen tarvitaan. Solifer-tarra. Sen mä kerkesin jo mainitsee. Painelaakeri. Kytkimeen. Sitten siellä on neulalaakeri kytkimeen. Siellä on uusi tää kromikansi. Ja no, siellähän on se puikko. Tää tekoälyaika on kyllä hurjaa. Ennen kuin sä edes kerrot tarvitsevas, niin toimitus on jo ovella. Kiitos Finmopolle. Ehkä me sitten lähdetäänkin asentamaan nyt puikkoa, niin heitetään se sinne paikalleen nyt samalla. Niin eipähän tarvi sitä enää uudestaan purkaa. Katsotaan tätä uutta puikkoa. Että täällä on tosiaan tää itse puikko ja sitten täällä on nämä sokat. Joo, kyllä se on tää huomattavasti terävämpi kärkisempi kuin se, mikä mulla on tuolla. Hyvähän se on vaihtaa se kuluva osa. Tarkoittaa sitä, että me otetaan rattaat vielä hetkeksi pois. Toi vanha sokka, täällä on nämä uudet, niin se on kuparia. Tai ne on aina kuparia. Monethan tekee niin, että voisi lyödä tästä vaan, niin se murtuu se sokka. Kun täällähän ei ole vastapuolella, mistä sitä pystyy lyömään läpi. Mutta mä taidan tehdä niin, että mä mittaan ton ja mä heikennän sitä. Mä joudun kuitenkin sen poraa sen vanhan kuparin siitä pois, vaikka mä sen löysinkin väkivallalla, niin mä taidan tehdä niin. Noin. Sitten kun sitä on heikennetty riittävästi, niin pitäisi riittää, että siihen vähän napauttaa, niin se murtuu lopullisesti. Noin. Otetaan vanha puikko pois. No niin, se tähän tuli. Eli mä porasin tohon sen verran syväksi, että se heikensi sitä, niin nyt mun on helpompi lyödä myös sieltä se jämä pois. Sieltä tipahti loppuosa. Ja nyt se on sieltä pois. Sitten me putsataan tää ja laitetaan uusi paikalle. Sitten otetaan uusi tappi. Se on hyvinkin samanlainen, mutta ei ole kuluneet nuo reunat. Eli tossa näkyy uusi ja vanha. Ja tämähän menee vain yksinpäin, koska tämä sokan reikä on ainoastaan vain toisella puolella. Niin tätähän ei voi siis väärinpäin laittaa niin sanotusti. Tai siis voi laittaa väärinpäin, mutta et saa sokkaa paikalleen. Eli se laitetaan tonne hollille, reikä kohdalleen. Ja sitten me otetaan tää tappi ja sitten me lyödään toi tappi tonne sisään. Vähän sen verran oli pitkä se tappi, että mä en saanut sitä painumaan, niin mä pikkasen poralla hioin sitä päätä vielä, niin nyt tää liikkuu ihan smoothisti. Se on hyvä varmistaa, että tää liikkuu smoothisti. Mut siellä on nyt hieno tappi. Nyt mä vaan lyön nää takaisin. No, tää nyt voidaan laittaa sivuun ja vaihdepakka odottaa tuolla.
Ja meillähän ei ole muuta irtonaista. Tuossa on toi käynnistyspoli ja tuossa on se itse siirtäjä, joka sitten tarttuu tuohon. Niissä ei ole mitään sen ihmeellistä. Katsotaan ne, kun ne menee paikoilleen. Mutta sitten seuraavaksi olisi tämä kampiakseli. Ja mullahan nyt oli tarkoitus vaihtaa laakerit tässä. Ja nämä on nyt nämä L17 malliset. Ja mä vaihan nämä kiinteät laakerit siihen. Ei tarvi simmausta. Näähän on sinänsä tämän tyyppiset, että tää lähtee ihan käsin tää itse laakerikehä irti. Ja sitten täytyy saada tää holkki irti. Siihen on semmonen ulosvetotyökalu, mitä tässä on käytetty, koska tuolla näkyy tommosia jälkiä. Ehkä tuossa löytyy internetistä joku kuva siihen. Tällä puolella on yksi kappale prikkoja ja otetaan sieltä kans pois toi laakeri. Ja tuolla näkyy simmejä, onko tuolla 2 kappaletta ja tuolla on 1 kappale jonkun paksusta. Koska nämä on simmattavia, nämä uudet ei, niin ne lähtee huitsin kuikkaan noi simmit. Ja sehän tekee just sen, että miksi näiden laakereen kanssa tätä pitää niin kuin moneen kertaan irrottaa, kiinnittää. Eli jos käyttää täällä 17 laakereita, niin silloin on parempi olla se ulosvetäjä, koska se joudut aika moneen kertaan veivaa tätä pois ja takaisin, kun sä simmaat sitä. Et siinä mielessä nämä on paljon yksinkertaisemmat. Joo, mutta koska mä en nyt tee näillä yhtään mitään näillä laakeripesillä, ja mulla ei nyt tässä ole sitä ulosvetotyökalua, enkä mä viittis sellaista, mutta yhden keissin takia tehdä, niin mä saahan tosta vaan remmelillä poikki noin. Viilto. Tohon noin ei läpi asti, vaan yli puolen väliin, ja sit kun tohon kerran vetäsee taltalla, mä en viittinyt lyödä nyt kauhean kovaa, koska tää ei tietenkään saa mennä kierroksi, niin ruuvari tohon väliin ja kääntö, niin naks, se lähtee irti. Tässä on aika huonossa kunnossa, tää on uusi mutteri. Tää on se magneeton pään, ei oikeastaan vauhtipyörän kiinnitysmutteri. Mutta nämä kierteet on aika huonossa kunnossa. Ja tää nyt ratkaisee tämän kohtalon ennen kuin mä prässään sinne laakerin. Tää oli hyvä, tässä ei ole välystä. Tää olisi muuten ihan ok, vaikka tässä nyt on vähän tämmöistä rumaa jälkeä, koska se on seissyt niin pitkään, mutta se ei haittaa sen toimintaa. Mutta nämä kierteet haittaa. Eli jos tätä ei saa näitä kierteitä kuntoon, niin tähän mä en voi lähteä hitsaa uusia kierteitä. Tämän balanssointi menee ihan ruvelle. Eli tässähän on, mä ostin nyt oikein kokoisen kierrepakan. Mulla on kyllä kierrepakkaa vaikka kuinka, mutta ei ole M10 1.0, eli tämä on ultra tiheä kierre. Normaali pulttikierrehan on 1.5 nousulla. Sitten tiheä kierre on 1.25, mutta tässä on 1.0. Ja mun on pakko yrittää kierrättää uusiksi tää. Tässä on tosi paljon särmää. Tää yläkierre on ihan täysin eri pari kuin tää alakierre. Ja tämähän ei ole mikään oikea kierteellä oleva mutteri, kun vähän matkaa ja sitten se hyytyy siihen. Nyt se lähti. Nyt me sitten vaan vedetään. Tää menee syteen tai saveen. Kuten näkyy, materiaali lähti, mutta nyt siinä on yhtenevät kierteet. Ja nyt kaiken järjen mukaan mutterin pitäisi mennä. Kyllä. Tää on seipattu. Mä käytän tämmöistä laippamutteria. Tää on jonkun punch-koneen mutteri. Mä käytän sitä sen takia, että tässähän oli semmonen matala mutteri ja prikka. Mutta tällä saa kierteen tavallaan alkamaan aikaisemmin, kun tuossa ei ole mitenkään kauheasti tuota kierrettä. Nyt me uskalletaan sitten prässää toi laakeri sinne kiinni. Eli meille tulee nyt nämä kiinteät laakerit. Ja tämähän pitäisi nyt painaa tonne. Sitten se kevyesti tuolta sisäkoolauksesta lyödään sitten sinne paikoille.
Paisti on valmis. Nyt me vihdoin aletaan olemaan valmis kasaamiseen. Meidän täytyy laittaa stefat vielä tonne. Noihin moottorin lohkoihin. Sen mä nyt huomasin tässä jo, että tässä on tapahtunut joku käännös jossain vaiheessa. Tämähän on väärällä puolella koko. Se tulee tonne puolelle. Nyt se oikein. Joku varmaan tosi jo ihmetteli, että miksi mä löin nämä kiinteät laakerit tänne kampiakseliin kiinni. Enkä mä lyönyt niitä tänne lohkoon. Tässä on nyt ihan syynä se, että eronahan tässä on nyt niihin näillä 17 laakeriin, että niissähän tulee tänne se laakerin kehä. Ja sen takia se simmaus on tärkeetä. Eli näissä vanhoissa L17-mallisessa, niin tämä laakerihan on tavallaan irti tästä koko ajan. Ja tämän takiahan se simmataan, että jos se on liian tiukka, tämä laakeri ei pyöri. Eli siinä pitää olla koko ajan tietty välys. Eli tämä on niinku tavallaan moniosainen, siksi tuolla oli kiinteästi toi pohjalla ja nämä oli ns. Kiinteästi siinä kampurassa ja sitten ne vaan tuli tonne. Ja jos tää on liian tiukka, niin tää ei pyöri tää laakeri, vaan tää pitää olla tietyn välyksin. Koska tää on monesti ihmetelty sitä, että miksi nämä laakerit ei vaadi simmaamista. No, tämähän on sama välys, ihan sama kuinka syvällä sä laitat sen tuolla, niin tämähän pyörii ihan yhtä lailla. Ainoa tässä on niinku haittapuoli se, että näähän ei vaan tipu tonne. Nyt ne stefat. Ja meillä on jälleen kerran useamman kokoista stefaa. Eli tähän kampiakseliin jää 2 stefaa, josta toisen on pienempi reikä ja toisessa on isompi. Se isompi reikäinen, tämähän tulee niin päin, että tämä tulee tästä vauhtipyörän läpi, eli näin. Jolloin tämä pienempi reikäinen tulee tänne päin, niin tämä istuu tiiviisti tänne. Eli se tulee tohon. Ja tänne toiselle puolellehan tulee sitten kytkinkello. Ja tämänhän pitää istua silloin. Tähän olla tiivis tähän kytkinkelloon. Joten tämä isompi reikä tulee sinne kytkinkellon puolelle. Eli me laputetaan noin paikoille. Nyt me lähdetään pakkaamaan tätä moottoria. Ja me pakataan tähän puolelle nämä. Tässä on hyvä olla korokkeet, koska noin menee pitkälle läpi tuolta. Ensimmäisenä voitaisiin laittaa tämä kampiakseli paikoilleen. Ja nythän tässä on tämä laakeri, eli tarkoittaa sitä, että me lämmitetään jälleen. Eli se menee tonne. Sitten me lähdetään lyömään noita seuraavia osia. Sinnehän tulee nyt sitten meidän vaihdepakka. Ja samalla meidän täytyy lyödä sitten tämä paletti tonne kaveriksi. Toi siirtäjä. Nämä lähtee nyt yhtenä pakkana tonne sisään. Sitten levis pakka. Ei hätää. Tilanne korjataan. Nyt se on hollilla.
Nyt me vähän naputetaan siihen. Eli tää menikin parhaiten ihan painamalla tää pakka. Ei siellä ollut mitään muuta. Se Stefa siellä kanitti sitä. Eli painakaa, ei sitä tarvitse se skuminujalla painaa. Nyt se on paikallaan, se loksahti sinne. Sitten seuraavaksi me lisätään toi käynnistyspoljin tonne. Eli hänet, täällä pitäisi olla oikeat osat. Tuossa on toi paksu prikka, tuossa on toi shimmilevy, täällä on shimmilevyt yläpuolella sitten, mutta niitä nyt vielä säädetään. Tulee toi hahlo tohon koloon. Ja nyt rattaat pitäisi sitten saada kohdalleen. Noin. Nyt me voidaan jo katsoa vähän rattaiden korkeutta ja pitäisi olla ihan snadisti alempana, mutta ei paljon. Joo, tää käynnistyspoljin saisi olla ihan snadisti ylempänä, jotta se olisi tasassa. Se ehkä joutuu simmaan. Kyse ei ole kyllä paljosta, mutta sinänsä sehän on vaan käynnistyspoljin, mutta joka iskee siis tuolta ykkösrattaalta, pyöräyttää sen käyntiin. Mutta simmataan ne, tärkeimpäähän on tietenkin, että nämä vaihderattaat, eli tämä tulee osumaan kohdalleen tämän pakan kanssa. Voihan niitä toki tässä jo katsoa. Ei ne nyt ihan hyvin osu. Ylemmäs pitää saada tai pitää laskea. Eli toi on itse asiassa vähän ylhäällä toi pakka. Mä näytän teillekin. Tämä. Siinä on ihan hyvä liike. Se saisi olla ihan pikkasen alempana. Ja varsinkin kun katsoo näitä rattaita, niin mä yritän tuoda teet vaateriin. Niin sama juttu. Tää saisi olla pikkasen alempana. Ja se on nyt pohjassa, niin on näiden rattaiden, kaikkien rattaiden ihan pikkasen ylälaitaa. Sanokaa mitä mieltä olette, mutta kyllä tää täytyy vielä simmaa. Sitten tässä se kokonaisvälyshän on sitten toinen sitten, että kuinka paljon tää liikkuu niin kuin ylä-alasuunnassa, mutta sen voi säätää tuolta ylhäältä. Mut ehkä vähän täytyy simmaa. Nyt tähän ei enää tulisi sitten kun kansi päälle. Ei mitään omaista ole nähnyt vitsejä. Ja täältä ujutetaan toi ratas sitten paikoilleen. Sitten tulee kytkinkello, vauhtipyörä toiselle puolelle ja magneetto toiselle puolelle. Mutta nyt tehdään niin, että koska me joudumme tätä vielä simmaa, ja jotta tämä ei viivästy, tämähän on käytännössä niin kuin jo kasassa, pois lukien sylinteri ei ole paikallaan, niin tehdään niin, kun tämä menee niin pitkäksi ja yksityiskohtaiseksi, niin katsotaan tätä simmausta lisää. Sanotaan näin, että viikon päästä otetaan seuraava video, jossa sitten simmataan tää kohdalleen. Kertokaa tuolla kommenteissa, eikö tää pakka ole liian ylhäällä? Tätä pitäisi vähän laskea, jotta nämä osuisi kohdalleen. Tollasenaan se kuluttaa noin rattaat epätasaisesti. Ehkä toimis kyllä. Tätä ei käsittääkseni ole tarkoitus simmaa tätä ollenkaan tätä. Muutenhan tätäkin voisi liikuttaa. Täällä on simmit ainoastaan. Itse asiassa ei tässä ole edes simmiä, vaan tässä on ihan prikka. Vai onko tämä simmi? Kyllä tämä on simmi. Ehkä. Mut. Toi olisi tärkein saada tää torni kohdalle. Niin kertokaa tuolla kommenteissa, että
Laskisitteko te tätä alaspäin? Ja viikon päästä lyödään kansi kiinni, eli tiivistetään vielä tonne väliin. Eli jatketaan ensi kerralla ja kiitos jo etukäteen avusta. Palataan. Moro!